Niin, sä et esitellyt meitä sen enempää. Ei tarvi, me voidaan esitellä ihan itse itsemme. Laita ensin mun. Joo, eli meillä on tässä nyt tämmöinen, siirrytään tuonne toimintakykypuolelle. Pikkasen tästä hyvää mieltä on nostettu täällä tänään enemmänkin, mutta toki tämä toimintakyky on. Ja se, että meillä on turvallista olla siellä, niin on myöskin sen hyvän mielen ihan peruselementtejä, että ei kovin kauas mennä, mutta ehkä kuitenkin vähän lähemmäs sinne toimintakykypuolta. Ja meillä on nyt tosiaan semmoinen työjako tässä, että mä pläjätän teille tämmöisen pienen, erittäin tylsän session vähän faktaa, ja sen jälkeen Eeva kertoo teille kaikkia oikein käytännön esimerkkejä ja siitä, mitä tuolla Helsingissä on nyt pilotoitu tätä kaatumisten ehkäisytyötä, että meillä on semmoinen sessio tässä nyt menossa. Mä oon Satu Havulina nimeltä ja mä oon tässä ihan kertomatta esittelemättä koko päivän, eli mä tuun tosiaan tuolta THL RAI-tiimistä ja oon siellä kehittämispäällikkönä, ja tämä kaatumisasia, turvallisuusasia on mulle ollut semmoinen pitkän aikaa työsarka ennen kuin tähän RAI-maailmaankin on uponnut, eli tuolla THL:ssä tein melkein 10 vuotta, niin tämä on ollut kohta nyt jo suurimman osan siitä, niin tuolla hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen puolella ja näiden iäkkäiden turvallisuusasioita, niin sen takia tämä on mun sellainen sydämen asia. Osaankohan mä nyt sitten käyttää tätä. Mutta tosiaan niin ihan faktaa ja tämmöisiä pieniä herättelyjä tässä lähen, että kaatuminenhan on sellainen meidän ja teidän jokapäiväinen asia luultavastikin siellä yhä edelleen, niin valitettavaa kuin se onkin, mutta aina tämä on mun lempi niin kuin slaidi, jonka yleensä aina näen, että ne kaatumiset ei vaan satu. Ne ei ainakaan pitäisi vaan olla sellaisia, että hups, nyt mentiin ja näin. Eli niille on kuitenkin, suurimmalle osalle kaatumisessa on jokin syy, ja sitten suurimmalle osalle niistä syistä olisi tehtävissä jotakin. Joko se olisi kokonaan poistettavissa tai sen vaikutus olisi vähennettävissä niin, että olisi voitu välttää siltä kaatumiselta, tai ainakin niin, että se kaatuminen olisi ollut niin vakava, että siitä olisi tullut joku pahempi vamma tai sairaalahoito tai muuta tällaista. Eli kaatumisia voidaan ehkäistä, ja kun vaan nähdään ja lähdetään kaivamaan niitä syitä sieltä, eikä sallita sitä, että hei, nyt meillä vaan sattuu niitä kaatumisia. Tämähän on meillä kielessä hyvin ja puheessa, siinä arkipuheessa aika yleistä. Meillä on hirveän paljon tietoa tehokkaasta kaatumisten ehkäisystä, tiedetään miten sitä pitäisi tehdä. Tutkimukset on tuolta kohta 40 vuoden takaa jo tätä asiaa ollut kiinnostuneita, ja tässä on nämä ihan keskeiset elementit tuossa lueteltu, eli se perustuu tehokas ehkäisy kaatumisvaaran arviointiin, eli tunnistetaan ne yksilölliset vaaratekijät. Ja tämä on ihan sitä, että kaikille ei kannata kaikkea tehdä, ja silloin ne ehkäisytoimetkin pitää olla sitten niihin vaaratekijöihin perustuvia, ja silloin voidaan valita kaikkein tehokkaimmat toimet ja priorisoida niitä oikeita asioita siellä, eikä tehdä sitten turhaa työtä. Ja tutkimukset myös näyttää sen, että kaatumisten ehkäisy, vähän niin kuin tuossa, nämä on samoja asioita vähän mitä tuli tuossa geriatrisessa arvioinnissa, että on todellakin moniammatillista toimintaa, eli ihan yksinään tästä ei kauhean hyvää saa, mutta mä en myöskään sano sitä, että jos sieltä nyt puuttuu se fysioterapeutti tai toimintakykyresurssi, etteikö mitään voitaisiin tehdä, vaan sillä porukalla aina, mikä on saatavilla, tehdään mahdollisimman hyvää työtä, ja on ihan mahdollista. Et siinä ei kannata halvaantua siihen, että no kun ei meillä ole kaikkea mukana. Varmaan saadaan tästäkin esimerkkejä kohta. Ja tosiaan se pitkäjänteinen toteutus, eli kaatumisten ehkäisy ei voi oikeastaan koskaan lopettaa. Tämä ei ole mitään projektiluontoista työtä, vaan se pitäisi kuulua siihen ihan niihin toimintakäytäntöihin ja ihan olla jatkuvaa. Ja sitten se seuranta liittyy tähän, että sekä sitä toimintakäytäntöjä että sitä kaatumisia, niitä pitää seurata koko ajan, että se työ on tehokasta. Ja tosiaan tuossa mulla lukee tuo iso nuoli toimintakäytännöt, eli kaikki nämä 4 kohtaa vaatii niitä toimintakäytäntöjä, jos ei niitä luoda sinne taustalle, että jokainen tekee vähän sitä, mitä sun sattuu, niin siitä ei tule hyvää, senkin on osoittanut tutkimukset, vaan ne pitää luoda ne toimintakäytännöt, joita sitten siellä systemaattisesti tehdään ja yhdessä mietitään ja ollaan sovittu ja jokainen sitoutuu niiden tekemiseen eikä säädä sitten siellä omiaan. No vähän tuosta, mitä RAI antaa tähän kaatumisvaaran arviointiin, päästään tuohon, mitä Helsingissäkin on nyt pilotoitu.
Niin tosiaan ei tuolle, mikä tuo kuva tuossa on, että tosiaan, että maataan siellä lattialla, ettei kaaduttaisi, mutta mennään tosiaan tähän asiaan. Eli siellä raja-arviointihan antaa meille sitä asiakkaan arviointitietoa, ja sieltä löytyy, ihan niin kuin tässä geriatrisessa arvioinnissakin tuli äsken esiin, niin suurin osa noista kaatumisten vaaratekijöistä tulee katsotuksi siellä, kun tehdään se kokonaisarviointi RAIssa. Ja sieltä sitten löytyy, tai pitäisi ainakin löytyä ne yksilölliset vaaratekijät, kunhan ne osataan sieltä katsoa, mutta kohta näette, että me ollaan vähän siihen apuvälinettäkin suunniteltu. Ja sitten on se RAI-vertailutieto myöskin tässä tosi tärkeänä, eli sillä pystytään sitten näitä toimintakäytäntöjä kehittämään, löytämään ne sudenkuopat ja sitten seuraamaan myöskin sitä kehitettyä toimintaa, että sekin sieltä pitäisi ottaa käyttöön. Näistä voisi toki puhua paljon pidempään, mutta jätän tämän nyt ihan näin mainintaan. Mutta tämä on tosiasia. RAI-arviointitietoa ei käytetä riittävän hyvin, niin kuin tässä tuli monessakin kohtaa, että sitä vähän tehdään nyt sen takia, että sanotaan, että pitää tehdä, mutta että oikeasti otetaan se käyttöön, niin se pitäisi nyt parantaa tässä asiassa. Ja sen takia, no tässä on vielä nuo kaatumisen vaaratekijät, että näitä on aika paljon, ja sen takia tämä monesti on vähän sellainen haaste, että no milläs nämä kaikki nyt sitten täältä taklataan. Mutta kun ne tunnistetaan sieltä, mikä sillä yhdellä ihmisellä on siellä kaatumisvaaran taustalla, niin silloin ei noita kaikkia tosiaan harvalla on ihan näin. Mutta tähän avuksi ja RAIn käytön helpottamiseksi, että sieltä RAIsta tulisi noukittua ne oikeat asiat, niin mä oon tässä useiden vuosien aikana työstänyt tämmöistä, nyt se on saanut nimen RAI ikinä ja sillä se näköjään nyt kulkee. Eli tämmöistä listaa, joka nousee sieltä, kun RAI-arviointi tehdään, niin ei tarvitse tehdä erikseen kaatumisvaara-arviointia, vaan tämä väline tai tämmöinen lisäosa nostaa ne tietyt tekijät, mitkä on sieltä katsottu, että se tunnistaa ne sieltä RAI-arvioinnista, ja sitten sen RAI-arvioinnin jälkeen nämä voidaan sieltä katsoa, että no mikäs tällä ihmisellä juurikin on ne riskitekijät. Ja tämä on tällä hetkellä siinä kehitysvaiheessa, että tämän voi tehdä sinne omiin osioihin siihen RAIhin, mutta se ei ole vielä saatavissa esimerkiksi tuolta ohjelmistotoimittajilta, ehkä jonain päivänä. Ja tämä on tosiaan apuväline, se kokoo niitä tietoja, mutta yksinähän se ei tietysti vielä vähennä kaatumisia, vaan pitää oikeasti sitten tehdäkin jotakin. Ja ideana tässä on se, että tuohon liittyy tämmöinen apuväline tai listaus, eli silloin se tunnistaa, että kun sieltä on noussut tiettyjä vaaratekijöitä, niin onko se äärimmäisen kiireellisiä toimia vaativia ne asiat, vai sitten vähän niin kuin hitaammallakin päästään esille, mutta niitä työvälineitä, ettei itse tarvitse koko ajan miettiä, no mitäs nyt alkaisi, vaan sen oman mietinnän pohjaksi saadaan vähän tukea täältä. En tätä nyt sen tarkemmin käy läpi. Ja tässä on nyt tätä, että se myöskin sitten tietenkin vaatii sen ja RAI mahdollistaa sen, että sitten seuraavassa arvioinnissa voidaan tarkistaa, että okei, onko näihin asioihin, mihin puututtiin, niin onko siellä tapahtunut jotakin. Eli kun se tulee automaattisesti siellä RAIn yhteydessä tai RAI ikinä, niin se on sillä lailla jatkuvaa seurantaa. Ja voidaan sitten toimia taas ja adjustoida niitä toimia sen mukaisesti. No, vertailutieto sitten tosiaan niin pitäisi olla siellä mukana, eli sitten kun on luotu niitä toimintakäytäntöjä, millä esimerkiksi tämä arviointi tai RAI ikinä tehdään, eli sekin, että pitäisi luoda toimintakäytäntö, että kuka sen tekee ja tarkistaa sieltä sitten niistä omista osioista ja miten se sitten se prosessi lähtee käyntiin, niin ne on niitä toimintakäytäntöjä esimerkiksi. Ja sitten vertailutiedon avulla pystytään seuraamaan, että no, mites ne toteutuu meillä ja onko asiat mennyt oikeaan suuntaan tai parempaan. Mä en näitä käy sen enempää, mä vähän tähän meidän tuolta vertailutiedosta nappasin, tämä ei nyt ole ihan sieltä suoraan, mutta esimerkiksi sieltä pystytään katsoa vuosittain, että minkälaisia ihmisiä siellä kaatuu, eli tähän nyt on otettu kognitio ADL mukaan sitten noita, että kuinka paljon siellä kaatumisia, tämä on kotihoidon raja-arvioituja ja näin, mutta pystytään katsomaan esimerkiksi, että mitä on tapahtunut, millaiset asiakkaat meillä kaatuu eniten ja sitä myöten sitten myös miettimään taas niitä käytäntöjä ja näkemään, että ollaanko me päästy mihinkään eteenpäin. Näitä voitte tutustua sitten näihin tarkemmin siellä materiaaleihin, kun nämä tulee sinne verkkoon. Mä en käy näitä sen enempää läpi, vaan mä jätän aikaa tähän muuhun sitten. Mutta tuossa on vielä näitä, että miten sitä vertailutietoa voidaan hyödyntää.
Mutta näin, hengästyneenä kerron tämän alun, koska mä oikeasti haluan että Eeva-Kertulle jää aikaa tosiaan kertoa tästä Helsingissä syksyllä alkaneesta pilotista, tämän Rajikinän käytöstä. Ole hyvä. Kiitos Satu. Tosiaankin mä oon Eeva-Kerttu Demirtas ja mä oon osastohoitaja Puistolan palvelutalossa Helsingissä. Ja mulla on niinku kaksi tiimiä, toinen on tämmöinen 14-paikkainen muistisairaiden ryhmäkoti ja toinen on kuntoutustiimi, jossa on kaksi fysioterapeuttia, toimintaterapeutti, kulttuuriohjaaja ja sosiaaliohjaaja. Onko semmoinen tunne ollut teillä ikinä, että on tullut tämmöinen, että mikä kaataa vai kaataako mikä? Musta tuntuu, että se on semmoinen ajatus, joka nousee aika usein sitten, kun meillä on joku iäkäs ihminen ja me ollaan vähän hämmentyneitä, että mitä me nyt tehdään tämän ihmisen kaatumisten kanssa. Ja siksi tämä on meillä tässä tämmöisenä sloganina tässä, että mikä kaataa vai kaataako mikään. Ja tosiaankin tämän raportin hyödyntämisestä nyt omassa tiimissäni haluan kertoa. Mennään seuraavaan. No, tässä kehittämishankkeessa on mukana ollut Helsingiltä 7 kotihoidon lähipalvelualuetta ja 20 ympärivuorokautisen hoivan työyksikköä, ja me ollaan yksi niistä. Ja Sadun te tässä tapasitte, joka tässä on ollut priimusmoottorina, kouluttajana. Ja tavoitteena, että tutkittuun tietoon pohjautuen mietittäisiin näitä hoitokäytänteitä. Ja sitten tosiaankin tämä RAI ikinä heräte tai raportti, joka tulee, kun me arvioidaan, tehdään tämä RAI-arviointi, niin se tulee aina sitten niinku yksilökohtaisesti. Niin me opittaisiin sitä käyttämään ja hyödyntämään hoidon suunnittelussa. Ja sitten tämmöistä toimintamallia on sen pohjalta rakennettu, ja niin sitten tässä mun yksikössäkin toimittiin, että minä ja 3 lähihoitajaa osallistui tähän koulutukseen, ja sen lisäksi myös sitten 1 fysioterapeutti ja 1 toimintaterapeutti. Ja sitten pohdittiin näitä yksilöllisten kaatumisen vaaratekijöiden syitä, ja on ajateltu, että opittaisiin tunnistamaan ja tarkasteltaisiin niitä sitten ja hyödynnettäisiin tätä RAI ikinä toimintaohjettakin siinä. Suunnitellaan yksilölliset kaatumisen vaaraa vähentävät vaaratekijöihin kohdentuvat interventiot, toteutus ja seuranta, ja arvioidaan ja sitten päivitetään. No sitten lähtökohtanahan meillä oli semmoinen, että me oltiin jo aikaisemmin niin kuin herätty tähän kysymykseen, ennen kuin tämä koulutus tuli ja alkoi tämä kehittämishanke. Ja silloin jo työntekijät paneutuivat meillä tämmöiseen verkkokurssiin. Ja meillä tätä kaatumisen, mikä tämä on? Tämmöinen kaatumisvaara oli huomattavan korkea, 81,3% silloin vuonna 2016. Ja sitten se pikkusen laski 64, jossa se nyt tänä vuonna taas oli, vaikka se välillä kävi tuossa 36%:ssakin. Ja edelleen me ollaan Helsingissä 4. suurin tehostetun palveluasumisen yksikkö tämän kaatumisvaaran näkökulmasta. Kertoo tietysti myös siitä, että minkälaisia ihmisiä asuu siellä ryhmäkodissa. Ja sitten tässä Puistolan palvelutalossa muissa tiimeissä oli erilaiset, ja tämä 64% on kuitenkin tästä meidän koko talosta vain 8%. Ja kaikki kaatuu, joka yksikössä kaadutaan. Siis eivät kaikki kaadu, mutta joka yksikössä kaadutaan, ja sen takia ollaan merkittävän asian edessä. Mä vähän kerroinkin, että oltiin jo aikaisemmin tutustuttu tuohon kaatumisen ehkäisyverkkokurssiin. Ja nyt sitten 2018 uudelleen, ja sitten nämä koulutukset, että käytiin myös tämmöinen koulutus.
No tähän mä oon ottanut tämmöisen läpileikkauksen siitä tältä vuodelta joltakin hetkeltä, että miltä se näytti se meidän aksisikodin asukkaiden suurimmat kaatumisen vaaratekijät. No muistidiagnoosi on tietysti kaikille, eivät he siellä olisi. Erittämisen ongelmia 93%. Ja sitten mä oon vielä valinnut tähän nämä punaiset, että näähän on niitä, että jos näitä on kaksi, niin sitten on se erittäin suuri kaatumisen vaara, että ihan tällä visualisoidakseni tätä asiaa. No kognition heikkeneminen, kaatuilu. 4 asukkaalla oli kaatuilua, jotka niin kuin oli toistuvia kaatumisia. Kipua puolella, huono ravitsemustila. Yllättäen BMI ei ollut yhtään, jolla oli alle 20, mutta sitten kuitenkin, että alle 24, niin oli 35%. Lääkkeiden määrä oli huomattava, 5 tai enemmän 88%. Ja sitten kaatumisvaraa lisääviä lääkkeitä. Sen lisäksi oli näihin aisteihin liittyen heikentynyttä näköä, liikkuminen oli vähentynyt siellä ryhmäkodissa, apuvälineitä käytettiin ja sitten päivittäisen toimintojen heikkenemistä oli vähän alle puolella esiinty. No sitten tässä hankkeessa niin 14 asukkaasta arvioitiin, että 4 oli sellaista, joilla ei sitä kaatumisvaaraa ollut, vaikka riskit oli kuitenkin olemassa, koska kaikilla oli ADLH 5 tai 6, ja sitten kognitio voi olla heikompi, tai siis suurempi 2-6, mutta heidän omaehtoinen liikkuminen, sitä ei enää ollut. Ja sitten 14 asukkaasta 4 tehtiin tämmöinen keissi tai pohdittiin niin kuin tarkemmin, että mitä tässä tehdään. Niin kuin tässä koko päivän olen kuunnellut alustajia, että yhteistyö on olennainen, niin mekin tulimme siihen ajatukseen, että kaatumisen ennaltaehkäisy onnistuu ainoastaan yhteistoimin. Ja mä haluan tässä kertoa sitten, että kun tähän hankkeeseen tai tähän koulutukseen lähdettiin, niin sinne halusi kaikki. Mä en tiedä, onko mun tämän 14 vuoden esimiesurani aikana ollut semmoista kehittämishanketta, johon kaikki olisi halunnut. Mutta tämä koettiin äärettömän tärkeäksi. Haluttiin tietoa, haluttiin niin kuin miettiä sitä, että mitä me oikeasti voidaan tehdä, että näiden meidän asukkaiden elämä on turvallista ja hyvää. Ja se tuntui äärettömän hyvältä esimiehestä lähteä kehittämään jonkunnäköistä toimintaa yhdessä työyhteisön kanssa, kun siinä oli se merkityksellisyys. No sitten kun tässä koulutuksessa oltiin oltu ja sitten me oltiin vähän näitä keissejäkin tehty, niin pohdittiin, että miten se tieto tulisi niin kuin siinä työyhteisössä kaikkien muidenkin työntekijöiden tietoon. Ja päätettiin sitten, että pidetään semmoinen kehittämisiltapäivä. Ja se kehittämisiltapäivä rakennettiin niin, että mä puhuin jotakin yleisiä siinä ensin, vähän RAI-tietoja ja muita, ja sitten hoitajat, jotka olivat olleet tässä koulutuksessa, saivat niin kuin alustivat oman osuutensa ja terapeutit oman. Ja hoitajat halusivat esitellä nämä asiat keissien kautta. Ja mulle ainakin nousi semmoinen ajatus siinä, että voi hyvänen aika, että tässähän se avain on. Että meidän oikeasti pitää kokoontua yhteen moniammatillisesti ja meidän oikeasti pitää miettiä, että mikä kaataa vai kaataako mikään. No sitten terapeutit taas lähtivät näiden vaaratekijöiden ja tämmöisten ulkoisten asioiden näkökulmasta, koska heidän ammattirooli työyhteisössä on toisenlainen. Ja tämän koulutuksen myötä tämä kaatumisen ennaltaehkäisy kiteytyi 3 kysymykseen. Miten tunnistaa? Minkälaista taitoa minulla tunnistaa kaatumisvaara? Minkälaista se viestintä monialaisessa yhteistyössä on? Ja jotenkin tuntuu, että tämä on äärettömän tärkeä kysymys tämä.
Ja mitä kaatumisen ennaltaehkäisy on käytännön työssä? Ja mä haluan, että jos teette muuta tästä muistatte, niin nämä kolme kysymystä jäisi teidän mieleen. No sitten tämän tapausselostuksen tai keissin, tai tähän selostuspohjaan hoitajat ja terapeutit avasivat RAI-tunnisteita hyödynten asukkaan tietoja. Ja me tehtiin sellainen taulukko, ja johon sitten mä kohta näytän, että mitä, tai tuossahan niitä on, että mitä sinne niin kuin nostettiin, aina niin kuin asukaskohtaisesti. Ja jotenkin haluttiin hyödyntää myös sitä raportointia, sitä RAI-ikinämittaria, että sieltäkin nousi jo jotakin tunnisteasioita. Ja keissistä puhuin. Ja sitten sinne nousi niin kuin ravitsemus. Mietittiin, että minkälainen muutos MNA-tuloksissa on ollut. Onko riskiä virheravitsemukselle olemassa? Sitten me katsottiin BMI-muutoksia parin vuoden ajalta, jos oli ollut jo niin pitkään. Tietysti sitten on nämä henkilöt, jotka juuri muuttavat, ja he voivat kaatua jo ennen kuin me ennätetään edes ensimmäistä raita tehdä. Siinä on niin kuin uusi kysymys. Mutta sitten katsottiin, että onko siellä ollut sitä tahatonta painonlaskua vai onko tapahtunut korjaantumista tai mitä siellä on ollut. Sitten pohdittiin diagnooseja. Onko sellaisia tiedossa olevia diagnooseja, jotka voi altistaa kaatumiselle? Et kun siellä on se muistisairas ihminen, niin nähdäänkö me aina se ne kaikki muut sairaudet ja kaikki muut altistavat tekijät. Ja tästäkin mun mielestä oli aamupäivällä jo puhetta, että jollakin tavalla me tunnistetaan vain hyvin vähän. No sitten pohdittiin arkitoimintaa. Mitä IADL kertoo meille? Millaisia vaikeuksia arkitoiminnassa on? Tai kuinka paljon ja minkälaista se avuntarve on, jos mietitään ADL:ää? Sitten lääkityksestä. Voi olla, että mä vielä kerron sit jotain, mikä kun tulee mieleen esimerkkejä tuossa, mistä meni jo ohi. Mutta lääkityksestä niin, että meillä hoitaja kirjaa jokainen vastuuhoitaja tuntee oman asukkaansa lääkkeet. Ja vastuuhoitaja kirjaa ne ylös, käyttötarkoitukset ja myös sivuoireet. Ja tämä on ollut todella avaavaa, että jotenkin niin kuin siihen asiantuntijuuteen, oman asukkaan asioiden eteenpäin viemisessä, niin kuuluu myös se, että saa osallistua siihen lääkehoitoon ja tietää, mitä siellä on. Minkälainen toimintakykyarvio on asukkaasta tehty? Esiintyykö lihasheikkoutta? Liikkuuko paljon vähän? Et jos ihminen kaatuu, niin onko hän kaatunut sen takia, että hän on nälkä, kun hän on muistisairas, hänellä on se kävelyvaihe ja hän kävelee ihan jatkuvasti. Ja sitten hän ei saakaan nukuttua, kun hänellä on nälkä. Et pitäisikö sitten miettiä sitä, että se kaatuminen johtuu siitä. Elämän historian kuvaus on tärkeä. Meillä oli yksi rouva, jolla oli paljon kaatumisia. Hän oli ihan siinä elämän loppuvaiheessa, hän oli hyvin hauras ja niitä murtumiakin tuli, mutta hän aina kaikesta kuntoutui. Ja sitten sieltä taustalta löytyikin semmoinen asia, että hän oli kukaan harrastanut joogaa. Että vaikka hän oli niin hauras, niin hänellä oli se kehossa se kuva siitä, että ja valmiudet kuntoutua. No hänen loppuelämänsä se ihan viimeinen vaihe taisi jäädä ihan pariksi päiväksi sitten, että hän kauniisti nukkui pois, vaikka oli hyvin monisairas. Mutta aina hän nousi uudelleen ja uudelleen. Hoitajat usko siihen ja hoitajat uskalsivat pikkuhiljaa lähtee kuntouttamaan. Siitäkin huolimatta, että hän oli kaatunut, koska rouvan tahto oli niin kova. Sitten myös tämä erittäminen on semmoinen mun mielestä aika mielenkiintoinen asia, että sitten kun asukas on siellä tehostetussa palveluasumisessa, niin voiko olla mahdollista esimerkiksi niin, että siinä tuleekin semmoinen muutos, että unta voi häiritä se, että se kakkahätä tuleekin sit keskellä yötä ja pitää lähteä sinne vessaan. Ja sitten se onkin se syy, että hetken aikaa kun hoitaja sitä miettii, niin hän huomaa, että hyvänen aika, että voisikohan sitten näitä avustavia lääkkeitä miettiä toisella tavoin.
univalverytmi on tärkeä. Ja sitten kun nämä kaikki on niinku kerätty, niitä voi olla myös muita näitä asioita, mutta nämä on kerätty yhteen, niin sitten käydään kohta kohdalta läpi nämä. Mä voin kertoa myös semmoisen aika tärkeän asian tuosta lääkkeestä, että meillä oli yksi semmoinen herra, joka kanssa aika paljon kaatui. Ja lääkäri sivuoireessa sanoi kerran, että hänellä on semmoinen lääke, joka aiheuttaa levottomia jalkoja. No sitten se vähän jäi siihen. No okei, se nyt sitten aiheuttaa niitä levottomia. Mutta sitten hoitajat alkoikin tutkia sitä, että mitä se tarkoittaa. Ja sitten kun saatiin se asia korjattu, eli saatiin lääkäri saman pöydän ääreen ja yhdessä keskusteltiin näistä asioista, niin semmoisen levottoman yön, tai se, että hän nousee sen takia ylös tai roikuttaa jalkoja tai muita, niin niitä kaatumisia ei enää sen jälkeen tullut. Ne voivat hyvin pieniä asioita. Me ollaan sillä tavoin onnekkaita, että me ollaan saatu lääkäri yhteiseen pöytään näitä miettimään, mutta se on tarkoittanut sitä, että me ollaan kerätty tämä tieto ensin. Me ollaan pohdittu sitä. Ja jos missä, niin tässä näitä RAI-tietoja on voitu hyödyntää. Ja nimenomaan, että ne tulee niin kuin osaksi sitä elämää. Ei millään mittaritiedolla mitään hyötyä. Miksi me mitataan jotakin, jos ei me opita sitä ymmärtämään, jos ei ne anna meille vinkkejä. RAI on saattaa olla jollakin tavalla ehkä uudelle henkilölle vaikea, mutta kokenemat ohjaa. No sitten terapeutit halusivat lähestyä tähän asiaan siten, että he esittelivät muulle työryhmälle eri kaatumistyyppejä ja sisäisiä ja ulkoisia vaaratekijöitä. Ja pohdittiin, että RAI-arviointia ja vaaratekijöiden tunnistamista, osataanko sitä. Mitä se moniammatillisuus ja yksilön suunnittelu tarkoittaa? Painotetaanko yksilöllisiin vaaratekijöihin sitä kohdennettua ehkäisyä tarpeeksi? Yksilöllinen liikuntaterapiasuunnitelma toimintakykyarvion pohjalta, elääkö se? Ja sitten, että minkälaista apuvälien käyttö on? Ja mä haluan tässä nyt painottaa myös tämmöistä, että yhteinen näkemys siitä, että liikkumisen rajoittaminen ei ole kaatumisen ennaltaehkäisykeino. Et kun me osataan ja opitaan ehkäisemään näitä kaatumisia, niin me samalla myös toimitaan kuntouttavasti. Kiitos. Kiitoksia Satu ja Eeva Kerttu. Olikohan täällä salissa vielä kysymyksiä? Vai onko Satulla vielä jotain, oletko käynyt screeniä vähän katsomassa? Enää niin kompastuta samaa käsillä okkuun, niin tietysti rämään. Tuohon vaan täällä oli tämä kysymys, mihinkä itse asiassa Eeva jo vastasikin, eli tämä keskustelua herättävä vastakkainasettelu, joka usein käydään, että tosiaan, että rajoittamisella voidaan vähentää niitä kaatumisia, mutta sitten kuntouttamisella niin se, että kaatuminen tai liikkuminen lisääntyy, niin onhan se aina toki se kaikki seisomassa istumassa oloaika on riskiä kaatumiselle, mutta se on sellainen, mikä se vaan pitää ottaa niin kuin tietoisuuteen ja tehdä ne olosuhteet sitten sillä tavalla mahdolliseksi, että jos nyt sitten kaatuukin, niin ei sattuisi. Eli silloin otetaan lonkkasuojaimet käyttöön ja katsotaan, että ympäristössä ei ole sellaisia tekijöitä, mutta että kuitenkin se elämän laadun kannalta se, että on liikkuva, niin on kuitenkin se parempi asia. Ja kyllä tosiaan tutkimuksetkin osoittaa, että rajoittaminen ei vähennä kaatumisia, vaan ennemminkin lisää niitä. Ja on tehty tutkimuksia, joissa näitä liikkumisen rajoittamista on vähennetty, niin se ei ole lisännyt kaatumisia. Eli kyllä se on aika semmoinen, en suosittele, jostain muista syistä voi olla joskus tarpeen, mutta ei kaatumisten ehkäisemisessä. Mä vastaan tuohon, kun tuossa lukee, että vapaa liikkuminen riski kaatumiselle, niin osaamista on myös se, että hoitajat osaa arvioida, että voiko tämä ihminen liikkua avustettuna yhden tai kahden. Että ei se voi olla niin, että on on-off, liikkuu tai ei liiku. Joo, erittäin hyvä, kiitos kun mainitsit vielä tämän.
Joo, jos tulee kysymyksiä, muutama ehkä ehditään. Siellä on ylhäällä. Joo, mä oon Leila Mäkinen ja Tampereelta, ja mehän on erityisesti tänä vuonna niin meidän ikäihmisten palveluissa tähän kaatumiseen ruvettu kiinnittää huomioon, eli meillä on ollut pari koulutusta tuolla, katson tuonne UKK-instituutin edustajan puoleen, niin UKK-instituutin kanssa järjestetty, ja varmaan täällä on nyt ollut paikalla on semmoisia, jotka on osallistunut sinne, ovat ihan varmaan mukavia ja hyviä koulutuksia, ja juuri äsken tuossa pistin UKK-instituutille tilauksen 2 kappaletta syksyllä tilaamme jälleen, mutta että se on tosi tärkeää, että me opitaan ymmärtämään, että mitkä ne syyt on siellä, miksi ne meidän asiakkaat kaatuu. Ja ne voi olla tosi pieniä asioita, millä sen tilanteen voi korjata paremmaksi. Ne kaatumiset on tosi kalliita meidän yhteiskunnalle, jos siellä tulee lonkkamurtumia ja muuta, mutta enpä nyt enempää, sitten tuli tässä UKK-instituuttiakin mainostettu, eihän ohi menne. Kiitos ihan aiheesta, mainostit. Hyvä näin, kiva kuulla, että muuallakin asia on tapetilla ja etenee. Mulle tuli ainakin hoitajan viesti tästä koulutuksesta, että kun on RAI-osaaja meidän tiimissä, niin ensimmäinen kommentti oli, että nyt se pitää saada sinne väliarvioon ja kaikkialle näkyviin, että Riikka hommaa se fraasi sinne, että kaatuminen, että joka ikinen pieni kaatuminen, miten niitä ehkäistään, niin se pitää saada väliarvioon ylös, tai jos niitä ei ole ollut. Että on se viesti ainakin perille mennyt. Hyvältä kuulostaa.